täytyy tietää. Kaikista tärkeintä kuitenkin olisi, että kaikilla on se oma työpaikka. Normitalkoiden myötä suomalainen työelämä on kokenut suuria muutoksia. Miten uusi yhteiskuntasopimus koskettaa tavallisen kansalaisen elämää? Voisiko yksi ratkaisu työllistymisen ongelmiin löytyä historiasta? Scandinavian Punksin ajankohtaistuotanto tapasi 4 asiantuntijaa. Liisa Erkko Schaperjens on kiireinen, vaativaa työtä tekevä 2 lapsen äiti, joka kaipasi apua ruuhkavuosiensa keskelle. No, mä bongasin tämän idän tuolta Tammisalon Facebook-ryhmästä, että siellä oli yksi naapuri, joka sitten suositteli Slave Poweria tällaisena luotettavana välitysfirmana. Ja musta on todella kohtuullista, että hyvin pientä aloitusmaksua vastaan sieltä sitten saa ihan tällaisen standardien mukaisen ja hyvin siistin ja hyvin käyttäytyvän orjan. No siis tällaisessa elämäntilanteessa, missä mä tällä hetkellä elän, että mä oon työssäkäyvä ihminen, samoin mun mieheni ja meillä on pienet lapset ja on tää koti ja sitten meidän loma-asunto kaiken lisäksi, niin tässä on niin paljon hommaa, että ei tästä vaan yksin sitten yksinkertaisesti selviä. Apuun ovat tulleet uudenlaiset työvoimaa välittävät yritykset. Haastattelemamme 257 on työllistynyt helsinkiläisen Slave Power Oyn kautta. Olin saanut just mun markkinoinnin ja rahoituksen kandi valmiiksi, kun se ajatus lähti kasvaa. Menin meidän firmaan töihin, joka kesä. Mutta mä voin lopettaa sen ajattelemista, että kuka sä oot ja miksi sä haluat tulla. Jotenkin kelasin, että mä haluan rakentaa itse sen mun oman polun. Mä seuraan sitä valmiiksi annettua tietä. Että mulla täytyy luottaa siihen, että mun siivet kantaa. Sitten näin tää ilmoituksia, että hei, tässä on jotain niille, jotka päättää selviä voittajina. Loserin ei todellakaan katseisi koittaa. Jos mä haluan oikeesti kukoistaa, niin mun täytyy voida rakentaa kaikki itse alusta. Oikeesti olla se mies, miksi mä halusin tulla. Tie todelliseen kukoistukseen käy sen kautta, kun sä menet sinne alkulähteelle. Luovut hallinnasta. Jos sä haluat vapautta, sulla täytyy luopua vapaudesta. Jos sä haluat rahaa, sulla täytyy luopua sun rahasta. Tai jos sä haluat nimeä, sulla täytyy luopua sun nimestä. Miten orjaksi käytännössä hakeudutaan Slave Powerin kautta? Orja tulee tänne toimistolle haastatteluun. Hän haluaisi päästä orjan työhön johonkin perheeseen tai yritykseen. Ja sitten hän tietenkin automaattisesti ensimmäisenä luopuu kaikesta omaisuudestaan ja näin ollen myös luopuu omasta nimestään. Ja nämä nimethän jäävät meille tänne arkistoon. Pitkän prosessia työn kanssa, että No niin, tää selittely. Tää on toinen juttu. No, tässähän on nyt se 2 kuukautta mennyt tästä. Nykyinen taloustilanne tietysti on mitä on ja se oli kyllä yksi kannustin myös tähän päätökseen, että kyllä mä näen, että meistä jokaisen tulee omalta osaltaan osallistua näihin säästötalkoisiin ja mä sitten ehdotin mun miehelle, että mitä se luovuttaisi veronmaksusta ja osallistuttaisiin sillä tavalla itse. Ja no mun mies sitten vielä ehdotti enemmän pisti paremmaksi oli, että mitä se luovuttaisi palkanmaksusta kokonaan. Musta oli ihan todella hyvä idea. Valtakunnallisen työelämäselvityksen tehnyt tutkija Johanna Nieminen kuvailee tilannetta näin. Joo, voidaan sanoa, että työelämä on muuttunut. Tähän liittyy semmoisia kansainvälisiä trendeihin, jotka dynaamisesti liikkuu ajassa. Ja tosiaan tuon työvoimatoimiston kilpailutuksen ja yksityistämisen jälkeen on tapahtunut tosi isoja muutoksia tässä työmarkkinakentällä. Ja näillä muutoksilla on saatu tippumaan työttömyysprosentti 1% Suomessa. Ja mä näkisin, että tässä kehityksessä niin nämä välitysfirmat on ollut kyllä aivan avainasemassa. Orja ei koske. Niin, siitä mä haluan ihan siis kiitoksen esittää, että meillähän oli tässä... Ja tosiaan sen myötä, kun työehtosopimukset uudistettiin totaalisesti, niin työnantajapuolelle on saatu lisää pelivaraa ja semmoista työrauhaa. Ja tietysti tämä
orjuus työmarkkinoilla vaikuttaa aika radikaalisti moneen asiaan. Esimerkiksi terveydenhuoltojärjestelmä, eläkejärjestelmät muuttuu. Että toisaalta myös semmoisia niin kuin kaivattuja uudistuksia. Järjestelmässä otetaan nykyään paremmin huomioon suhdannevaihtelut, kysyntä ja tarjonta, eli markkinat. Ja voisi sanoa, että tästä järjestelmästä on tullut tarvepainotteinen. Ja oikeastaan niin kuin nykypäivän tilanteessa niin meillä ei yksinkertaisesti ole varaa käyttää vanhentuneita keinoja näillä työmarkkinoilla. Meidän täytyy jatkuvasti löytää semmoisia uusia innovatiivisia tapoja parantaa työmarkkinoita. Niin tuli tällainen suurempi kokonaisuus tästä ytimestä, jossa orja on itse elämä. Ja sinne kaikki palaa sun luo. Totta kai tää on riskejä pelottaa, mutta hei, riskejä täytyy ottaa. Jos rohkeus ei ole sitä, ettei pelota, vaan sitä, että sä uskallat hyppää, vaikka sä et tiedä, että selviitkö sä siitä hypystä. Jos sä kaadut, niin sä voit vaan oppia sun virheistä ja nousta uudestaan. Ja jos sä koet, että joku on kohdellut sua väärin, niin on todella tärkeetä, että sä annat sille anteeksi. Koska samalla sä annat vähän niin kuin itsellesi anteeksi. Sit sä voit jatkaa ja nousta kirkkaampana kuin koskaan. Twinkle and down.